Seppo ja Tanja tappaa mun läheisimmät ihmiset junan eteen. Joo, Kalle on lyönyt maidot palloa mailalla. Kas niin. Kylpylästä ikuisuuteen, mutta ei mua iästä yhtään. Musta tuntuu, että mä en iästä näe mitään. Sille pitäisi antaa joku opalla. Mä ajoin rajan. Sattu. Mulla vihjaili vähän kasta suttaa. Mitä? Kuka sitten hoitaa muuta kylpyä? Ei taida olla enää tukka päässä ja... No, mitenkäs se mulla mies nyt ihan siellä kassalustelee? Missä? No kenestä äsken oli puhe? Pallosta. No, se haluaa vähän muutakin kuin lintu. Ja Suomi mukaan Kalle, suuvaltio. Vaan. Yhtään mitä se. Lopettanut. Muutosta, jos ei tapa halua. Muutosta. Se on ihan... Että lopullisesti. Hyvä ratkaisu. Tajus. Käy portilla asti. Avaa! Turha omaan kotiini tulla. Itse ei tee mitään.